Olipa kerran tavallinen päivä Kastelissa. Poikki, lisää munaa! Eräänä päivänä Kalu kohtasi suuren muutoksen. Toi oli hyvä, pidä toi! Hyvää huomenta, minä olen Pekka Kaukalo. Minä olen Alli Kuusi ja nämä ovat Kalu-uutiset. Kastelli on kohdannut tänään suuren käänteen, kun Kastelin pitkäaikainen ja rakastettu rehtori Keijo Juppi on kadonnut mysteerisesti. Tilanne sai yllättävän käänteen Kastelin vararehtori Eija Pason jäädessä sairaslomalle. Katsotaan, miltä tilanne näyttää opettajien huoneessa. Perusideologiahan se! Ei tässä ole mitään! Ei, kun perusideologiahan on se, että otetaan rauhassa, otetaan ihan rauhassa, ei ole mitään hätää! Ei, mutta ei se haittaa, vaikka Keijo. Kaikki voi tehdä omia enkkareitaan. Perusideologia on se, että kaikki tekee omia enkkareitaan. Herrat ja neidit, ei se ole niin justiinsa. Eiköhän me kyllä tehdä semmonen homma, että järjestetään Kastelin lukion rehtorin vaalit ja mä oon eka ehdokas. Kuules Martti, kun se on semmonen juttu, että historia on näyttänyt, että turkulaiset koskaan mitään voita. Mä asetun ehdolle. En kyllä tollasena oululaisena lähtis yhtään huutelemaan, hei. Ei, tiettikö, se on semmoinen homma, että ei teistä humanisteista ole tätä koulua johtamaan. Tänne tarvitaan joku auktoriteetti. Mikäs verkkaripoika se sinä on? Noi kuuluu Jugoslaviaan. Ei näitä kouluja vaatteilla johdeta, että se on kuulee aivan joku muu. Mulla on sitä äliä. Joo, se on minä, koska mä voitan nää vaalit. Aista home. Hei, tää on mulle tosi tärkeä. Mäkin asetun eholle. Kyllä kai tähän yksi kemistikin mahtuu, niin minäkin asetun eholle. No, mutta tarvitaanko tähän vähän kansainvälisyyttäkin mukaan? Mitä sä osaat? Englantia. Puhuuko sä meille sitä? En. Ai ja. Teot vaan ratkaisee. Hei, oottakaa, että mulla pirisee puheen. No moikka sattuu. Ai sä haluut eholle? Okei, selvä homma. No niin, epä. Satu asettuu myös eholle. Joo, tiedätkö, olin tuossa viime viikolla Borenin kanssa bongailemassa tipuja metsässä, niin tiedätkö mitä näin? No mitä? Siinä onkin Tatti ja Vahvero vierekkäin. Minkälainen vahvero? Se on live-tilas. Oho. Pahoittelut äskeisestä. Kalu-uutisista hyvää päivää. Minä olen Pekka Kaukalo. Ja minä olen Alli Kuusi. Kastelin lukion on iskenyt vaalihuuma. Useat opettajat ovat asettuneet ehdolle rehtorin vaaleihin. Siirrymme nyt katsomaan tilannetta Kastelin lukioon, missä reporterimme Sirpa kylmissään jo odotteleekin. Hyppänä, sä oot liian lähellä. Anteeksi. Moikkuli! Mä oon Sirpa Kalu-uutisista ja nyt mennään haastattelemaan meidän vaaliehokkaita. Ja tästä viereisestä luokasta pitäisi löytyä meidän ensimmäinen ehdokas Satu. Päiväni. Oliko jotakin, mitä pitäisi yhdessä käydä? Älä avaa, kato, antaa kerääntyä tämän ja asian jälkeen, niin minä avaan sitten. Tuolla tavalla. Ja sitten, kun laitat sen täältä näin, lisäät tuohon lieriöön, niin tulee yhtä kuin semmoinen... Ei voiko vähän laskea kun se ei näy? Ei vaan kun kato kun minä pammautan tämän nyt tähän, niin kännykän räpläjät jää jälkeen, niin minä sitten lopuksi näytän, niin voit sitten kopioida ja jatketaan. Eli tässä on tehtäviä, niin voitte niitä ruveta alkaa tekemään. Kattokaa mikä mätsi tuli. Vittu kuin se on komppa. Ja pojat vietäkää sit takit kaappiin tai käytävälle.
Ei tänne takkeja ei saa ottaa luokka. Niin Topias vaan laittaa sen puhelimen pois niin ei oo mitään. Mulla on mitään puhelinta on. Tää on laski. No ja sitten kertoo, että sen vuoksi niin polarisoituminen, niin kun katsotaan niin kun valon säteet, ne menee näin, joka suuntaan näin, niin se polarisoituminen on sitä, kun se menee raon läpi tällä tavalla, niin se valon säde menee tänne rakoon ja se joku tämä käsi heiluttaa täällä, niin se sitten tämä on sitä polarisoitunutta säteilyä. Jatketaanpa matkaa. Jaa, mitähän tuolla tapahtuu? Jaha, hyvää päivää. Hei, se olisi Sirpa Kalu-uutisista. Olisiko sulla hetki aikaa haastattelulle? No 7 minuuttia on tässä tuntia ja kyllähän se sopii. Voisitko kertoa vaikka ensin oman nimesi ja vähän itsestäsi? Minä voisin sinulle vaikka tässä arvotukseen antaa, eli aine etenkin lipeä. Eli Pietikäisen Leena olen ja opetan matematiikkaa ja kemiaa. Olisiko sinulle jotain parannusehdotuksia koululaisten hyvinvoinnin lisäämiseksi? Joo, kun takkejahan ei luokkiin viedä, niin käytäville pitäisi tuoda enemmän naulakkoja ja luokkiin laitetaan puhelinparkit. Kuulostaa hyvältä. Kiitoksia haastattelusta ja vaali onnea. Kiitos. Nyt ollaankin valmiina menemään sitten tänne Jarmon luokkaan ja me ollaankin tässä ihan vieressä. Katsotaanpa sisälle. Hei, anteeksi, olisiko tuolla hetken aikaa haastattelulla? Hei, mulla on tosi tärkeä kaava tässä menossa. Mä johdan aikaa tämän ja sitten ruvetaan juttua. Hei, tää on tärkeä. Tätä ei oo pitkään aikaan kysytty ja ei muuten löydy mahdollista. Hei, tän takia tää on tosi tärkeä. Hei, ehtisikö nyt? Joo. Voisitko ensin esitellä itsesi? Hei, mä oon Jarmo Sirviö ja mä oon fysiikan opettaja. Mikä on sulle tärkeetä? Tää on tärkeä. Voisitko vähän tarkentaa? No tää on tärkeä. Okei. Miksi susta tulisi hyvä rehtori? Koska kaikki asiat on mulle tärkeitä. Vai mitä, Topi? Mä oon kyllä Laura. No, kiitos haastattelusta. Kiitos. Mepä tässä jatkellaan. Ja nyt seuraavan opettajan luokka. Katsomaan tää Vinoan heittoliikettä. Ota koppi, Topi.